Moro. Ja niin kuin yleensä tuolle lavalla ollessa, mä oon hoidellut hommat vähän niin kuin spontaanisti ja puhunut mitä sylkisuuhun tuo. Mutta tältä erää, kun mulle langetettiin aamulla tämä osa aloittaa tämän leffan esittely, kyllä sitten istari alas ja tuumaani hetken aikaa, että pitäisikö tässä niin kuin oikeasti sanoa jotain järkeä. Se on mulle vaikeeta, mutta koettakaa kestää. Eli näin tää. Eli tämä elokuva, jonka tulette näkemään, on tekijöidensä näköinen. Eli Nightwish on tätä näkyä. Jopa välillä kollektiivinen joukkomieli ja tahtotila. Ja lapsenomaisesti se murtaa todellisuutta omilla visioillaan ja jonkinlaisilla roolileikelläänkin. Ja oikeastaan me olemmekin lapsia. Me leikitään noilla synkeillä fantasioilla. Joskus niissä saattaa olla hopeareunus. Ja ihan samalla lailla kuin lapsilta, meiltä saattaa joskus tulla odottamattomia niin kuin kiteytyksiä todellisuudesta. Tai jopa niinkin kummallisista asioista kuin viisaudesta, ainakin niin on joku väittänyt. Minä en väitä, te saatte päättää. Ja nyt sitten ensimmäistä kertaa meillä on ollut mahdollisuus vaalata tuota sielumaisemaa todella isolle kankaalle. Ja tietysti eniten sekä suurimpia siveltimiä siellä on heiluttaneet Tuomas Holopainen. Ja tässä vieressä elämäsi järkyttävimpiä hetkiä kokeva Stove Harri. On. Siis on. On. Onko vai vielä? On mulla vielä. Eli. Kato, kun mä en ole sanonut ainuttakaan kiitos. Eikö se kuulu asia? Joo. Eli toisin sanoen voisin kiitellä väkeä, vaikka niinku miten paljon tahansa on tuottajia, maskeeraja ja tyyppejä, jotka on kokannut meille ja kameramiehen, whatever, loputtomiin. Mutta oikeastaan kyllä mä kiinnitin. Koska tää elokuva on vaatinut järjettömän määrän työtä, kovaa työtä ja uskoa sen valmistumisen. Mutta silti kuitenkin isoin kiitos tulee jälleen kerran yleisölle teille kaikille täällä. Koska te olette uskoneet ja odottaneet taas jälleen kerran näiden maalaispoikien yltiönpäisiin unelmiin ja tavoitteisiin kerta toisensa jälkeen. Eli toisin sanoen ihan täysin vilpittömästi toivon, että teillä oli keikan aikana mukavaa. Nyt mä toivon, että tää ilta jatkuu hienon. Yritän pidetä tämän aika lyhyenä. Teitä on hirveen paljon. Mä en ole ikinä ollut näin ison yleisön edessä. Antakaa mä nautin tästä hetken. Kiitos, tuli ihanaa. Mä kuulin ton. Tää varmaan yleisesti ottaen ei kuulu hirveen monelle, mutta mä voisin laittaa tänään melkein lottokuponkin vetämään ihan vaan sen takia, että mulla on tälle viikolle... Laitan! Mulla on tällä viikolla syntynyt aivan ihana lapsi, se ei oo tämä elokuva. Poikavauva odottelee tuolla sairaalassa, mä voin lähteä terveisiin mun vaimolle ja mun pojalle. Mutta sitten itse asiaan, valitettavasti
herra Holopan eli toinen pensselin heiluttaja. ei ole tänään, tai on tänään ollut paikalla, mutta ne, jotka tuntee kyseisen herran, tietää, että hän on jopa ujompi kuin minä olen, joten on joko ja jossain... Arvaakaan, miksi mä oon täällä sen takia. Okei, pidetään tässä lyhyenä. Pidemmittä puheitta mä haluan kiittää muutamaa tahoa. Tämä on hirveän tärkeä juttu, koska sen lisäksi, että Tuomas ja minä aloitettiin 4,5 vuotta tämän elokuvan suunnittelu, niin lähti ihan Tuomaksen ideoista, 13 musiikkivideosta, ja siitä paisunut jotain aivan muuta. Mutta ilman tiettyjä tahoja tätä elokuvaa ei missään nimessä olisi olemassa. Nightwish ensimmäisenä. Sen jälkeen syy, että te olette täällä tänään kaikki, niin ansio siitä menee Solar Filmsille. Ja hetki. Ja ennen kaikkea herroille Markus Selin ja Jukka Helle, jotka on aivan uskomattoman tuotannon tehneet. Kiitos. Ja jos hetkeksi painan englanniksi, koska meillä on täällä ulkomaalaisia vieraita. Can I please ask Marianne, Ilka, Matthew, Mikki, whoever were part of the crew, even the producers somewhere, to stand up for a second. Where are you guys? Eli kiitos näille ihmisille ja ennen kaikkea, niin kuin Mark sanoi, niin kiitos teille, koska te olette tehneet tämän elokuvan, ei pelkästään meidän pieni ryhmä, vaan te nimenomaan. Joten nauttikaa, mutta muistakaa käydä katsomassa, jos haluatte kokea ennennäkemättömän saunin. Teitä on täällä sentään vaan 10 000 tänään. Niin, joo, ihan oikeasti. Muistakaa käydä elokuvateatterissa myös katsomassa, koska tänään te koette, ette koe 7.1 soundia tai 5.1 soundia, joten nauttikaa siitä, mitä meillä tänään on. Olkaa hyvä. Imagine our life.